Täällä on Lau Nau-arkisto, yksi niistä. Mähän on siis kirjastossa töissä. Mä tykkään arkistoida. Täällä on kuutarha. Tästä on tämmöset vinyyli, on tämmönen hopeella silkkipainettu. Niin Lokust julkaisi tämän seuraavankin albumin Nukkuun. Ja mulla on siitä aika montteri painosta. Sitten tuli tää jenkkivinyyli, tämmönen gatefold. Tässä on sen, tässä on venäläinen kasettiversio siitä tehty. Mitä? Ei kun tää on ihan luvalla tehty. Tää on lisensoitu Lokustilta. Tää on Jäätelötrio Records julkaisu. Sitten täällä on toi jenkki CD kans siitä. Ja sit Suomessahan tän Fonal julkas. Tässä on Suomen versio CD. Tossa on toi uusin 2012 tullut valohiukkana. En mä tiedä, mitä sä haluisit kuulla. Sitten on se POK-levy. Mitä se on julkaissut? POK on jo mennyttä. Et nyt on sit POKin jälkeen meillä oli Peippo, mikä on ehkä enemmän Antin kuin mun levyyhtiö. Tämmösiä paketteja. Täällä on Black Sparrow. Tämmönen Eleloe, suomalainen. Sitten me tehtiin tämmönen kokoelma, mitä kaiken näköistä suomi folkki. Tää oli ehkä eka POKin julkaisu, tää Rauhan orkesteri. Oh, täällä onkin tämmösiä ylimääräisiä kansia. Tässä oli POK ja Lallallali ja Tserka ja Käsipohja, erilaisia julkaisijoita, tämä Rauhanorkesteri. Tämä on Eclipse Recordsin julkaisema, tämä on meidän yhteinen tänne improbändi päivänsäri. Tässä on myös paljon kavereita ollut mukana. Mitä sä sovetat siihen? En mä muista. Kaikki. Tässä on mun tekemät kannet. Joo. Hien. Täällä on kaikki tämmösiä levyjä, missä mä oon ollut mukana. Täällä on se Rope and the Rockets, mikä oli yksi ekoi julkaisui. Tää on yksi eka ja tärkeimpi, Jamellos Kiila Splitti. Tässä ollaan Poris Rantakallio. Täällä on jotain mun kiertue CDR, mitä mä oon myynyt. Tässä on Ebony ja Naivari. Tämmönen kiertue CDR. Mm-hmm. Ja sitten tässä on vuodelta 2005 tämmönen toinen. Näitä on vähän myyty kiertueiden rahoittamiseksi. Tää oli tää, tämmöstä CDR:ää mä myin kuutarhasta ennen kuin se oli julkaistu. Tämmösen mä lähetin parille levyyhtiöllekin silloin. Mä luulen, että jollain kymmenisellä ihmistä on tämmönen olemassa. Keräilyharvinaisuus. Joo. No niin, tässä on Jolie. Tää on kans yksi varhaisista bändeistä. Siinä on Susanna Majuri ja Tero Kartastenpää mukana ja minä ja Kuoringin Mikko. Niin sit, miten sä oot päätynyt maailmankuuluksi muusikoksi? en mä tiedä. mä muistan silloin, kun me tutustuttiin joskus 97 tai 8, niin te teitte silloin jo musiikkia, ja sitten kun sitä kuunneltiin, niin te juoksitte toiseen huoneeseen. Ja me saatiin kuunnella sitä keskenään. Niin. Mä olin ehkä vähän ujo aluksi. ei se sillä lailla ole mitenkään ollut itsestään selvää, että sitä niin kuin tässä nyt tekisi musaa. Mä oon ollut ehkä aika paljon semmoinen niin kuin lukija, nörtti, valmistunutkin kielten. Espanjan kielen maisteriksi. Mut sit siinä, varmaan siinä punk-vuosin joskus teiniässä alkoi sit soittelee kaiken näköistä itsekseen. Ja se on niinku pysynyt koko ajan. Niin tässä sitä ollaan, mut tarpeeksi sinnittelee. Ja nyt mä en enää sujostuta niin paljon, että mä pystyn kuuntelemaan jotain omaa biisiäni samassa huoneessa muiden ihmisten kanssa. Jopa esittämään niitä. Niin sä oot tehnyt musat nurinpäin.
nukketeatteri? Ei se ollut varsinainen nukketeatteri. Ei niin, se lähti vähän nukketeatterista, mutta sitten siitä tulikin ihmisteatteri. Mutta se oli semmoinen pikkulapsille tehty pieni esitys, mikä oli oikeastaan... Siinä oli aika paljonkin mun musaa. Siihen 30 minuuttiin mahtui. Erilainen projekti kuin Silmäterä soundtrack. Niin, niin. Kerro siitä vähän. Niin, Silmäterä on Jan Forströmin elokuva, mihin sitten Jan pyysi mua tekemään musiikit. Ja sekin oli sillä lailla aika luksus työjuttu, että Jan pyysi mua jo siinä vaiheessa, kun niinku käsikirjoitus oli vasta valmis ja kuvaukset ei ollut vielä alkanut. Että mä sain alkaa siihen käsikirjoitukseen niinku ja säveltää. Millaista se erosi tuommoisesta niin kuin biisien tekemisestä levylle? Niin, no Jan auttoi mua aika paljon ja tavallaan ohjasi mua myös, mikä sekin on jo niin kuin ihan eri tilanne. Et yleensä jos mä teen levyyn, niin ei mua sillä lailla kauheasti kukaan ohjaa. Niin tavallaan ne musiikit on myös, sit niin kuin, myös vähän Janinkin aikaansaannoksia. Niin, se on enemmän semmoista yhteistyötä. Joo, mutta se kuitenkin... äänittelit täällä. Joo, täällä. Itse. Just. Joo. Joo. Täällä. Joo. Ja sitten toi Antti, mun mies, soitti vähän bassoklarinettia kanssa mukaan. Koska te olette muuttanut? Me muutettiin vähän yli vuosi sitten. Maalle, keskellä maaseutua. Joo. Mehän ollaan asuttu täällä saarella jo melkein 9 vuotta. Täällä on kaikki mun ja Antin soittamia keikkoja. Tässä on nyt vaan semmosia kivoja julisteita. Avannossa oli mahtava soittaa Toni Konradin kanssa yhteiskeikka. Tää Moskovan keikka oli Lau Nau ja Shogun Kunitoki. Se oli tosi kiva. 5 minuutin festivaali, Leppäsen Tomin järjestämät. Nopean musiikin festivaalit. Näitä on parikin julistettu, tuolla on toinen. Nämä on ollut ihan mahtavia tapahtumia. Täällä on, tätä ei näy kauhean hyvin. Tämä on meidän ensimmäisen Amerikan kiertueen yhden keikan juliste. Silloin tuli oltu kuukausi Amerikassa kiertty, 2005. Sitten on ilmiöfestivaalit, niistä on tullut ihan nyt meidän kesätraditio myös. Noita bändejä on aika runsaasti, missä olet soitellut. Mm. Mitkä niistä on aktiivisia tällä hetkellä? No Lau Nau lisäksi toi Hertta Lussu Ässä soitti kesällä keikan ja siinä on siis minä ja Kuupuu ja Islaja. Ja sit semmonen, no se nyt ei ole kauhean aktiivinen ollut, mutta meillä on semmonen Jäätelötrio ton Kuupuu ja Tsemplan kanssa. No siis täällä on tää mun live-pussukka. Tää on tämmönen koko, että mä saan tän lentokoneeseen hyvin kaikkien muiden piuhoja ja muiden kanssa. Sen takia mulla on livenä tämmösiä pikkuleluja mukana, kun ne on kevyitä ja välillä joutuu kantaa näitä pitkiä matkoja ja kaiken pitää mahtua sinne niin kuin käsipakaasiin. Näitä aina ihmetellään. Nää on siis ihan tavallisia huuliharppuja, mutta niistä on jo aikoi sitten lähtenyt ne kannet. Siis ihan vaan irronnut. Toimii ne näinkin, mutta sitten usein turvatarkastuksessa joutuu sitten selittämään, mitä nämä on. Me kutsutaan tätä kamelinkivekseksi. Ja sitten tämä mulla on ollut tosi paljon mukana. Niin kuin
etenkin jos mä oon soittanut bändissä. Tota taisi olla siinä silmäterä-elokuvassa. Joo, aika paljon. Joo, joo. Tää soi kans netisti jousella. Mä muistan, niin esimerkiksi johonkin Daniel Johnstoniin tutustuin teidän kautta. Teillä oli sen kasetteja. Niin mistä te silloin löysitte niitä, kun eihän silloin ollut mitään nettiä eikä mitään? Niin. Jostakin sineistä vai mistä? Niin, ei ollut nettiä, ei. Niitä sineistä. Joo, me luettiin tosi paljon sinejä. Sitten tilattiin postimyynnistä kaiken näköisiä kasetteja ja levyjä. Sitten tietty meidän omat sine, tai missä mä auttelin, hindupyöräilijä. Ja... Ketä sitä teki? Sitä teki Jan Andertseen ja Kuoringin Mikko sillai enimmäkseen, ja sitten siinä oli apulaisia niin kuin minä ja Pennasen Sami ja muita. Tässä on Ville Leinasen joku varhainen haastattelu. Niin, levyarvostelui tehtiin paljon. Niin, hän perusteella sitten osasi tilata niitä levyjä. Tämä oli legendaarinen haastattelu, kun me tutustuttiin Kiilan poikiin, eli myös suhun. Mä ja Mikko haastateltiin teitä helsinkiläisessä kahvilassa. Muistan erittäin hyvin. Kyllä. Kyllä kannattaa tehdä sineä. Kyllä. Nuorisolle tiedoksi. Vieläkin. Meillä oli aika paljon kirjekavereita, jotka okay. teki musaa. Niin. Kun ennen se oli jotenkin sillä, että ensinnäkin piti nuuhkia kauheasti, että mikä voisi olla hyvä, ja sitten sitä ei välttämättä voinut kuunnella etukäteen ja tilas sen. Ja sitten se tuli ja se oli siinä, oli se hyvä tai ei. Ja sitten sen lisäksi, jos tykkäsi jostain, niin niihin niinku objekteihin piti heti tarttua, että niinku tämä mun kokoelmaan, koska sit sitä ei ehkä enää löytäisi mistään. Joo. Et hän toi niinku, esimerkiksi toi keräilijuttu ihan muuttunut, mikä mun mielestä on mulle tosi hyvä. Mä en tykkää sillä lailla kerätä roinaa. Ei ole niinku ihmisen jälkeen ollenkaan, mutta tommoset koiran jälkeen näköiset on. Paljon toi talo sillä lailla teettää puuhaa ja puutarha. Se on semmoista ruoanlaittoa ja yhdessäoloa tosi paljon. Silloin tällöin pääsee niin kuin livistää johonkin työhommiin tai tekee musiikkia. Tai sitten jotain. Aika paljon joutuu lähettelemään sähköpostia ja kaikkea promokuvia ja semmoista. En mä tiedä. Se on aika semmoista. Vapaat kumminkin se kotiarki. Lapsia viedään kavereiden luokse ja kävellään ulkona. Mun mielestä ihminen saa muuttua tosi paljon sen mukaan, miltä tuntuu. Musta se on vaan hieno asia, jos kumminkin jotenkin on rehellinen itselleen. Koska aika on niin vähän oikeesti. Joutuu tosi paljon punnitsemaan, että niinku, mikä on tärkeää ja mihin se ajan käyttää. Varmaan itse kukin sitä tekee, mutta mä oon ehkä havahtunut siihen, että niinku epäolennaisuudet nurkkaan. Jaksa sinä hommaa, kun tuo taivas on niin tumma ja taivaalla on pitkänlainen. Eihän sä tyttö